MB3 Multiplayer-videon pariin. Nimeni on MR Coolboys 64. Pyytäkää kaveriksi. Tai tilatkaa. Ja minä, joka nyt kuvaan, minun nimeni on Valttu87, joten tulkaa katsomaan videoitani YouTubessa. Ja minun Xbox Live nimeni on Resolutemon 16. Nyt mennään miniganiin. Mä oon Eltu Peltti. No niin, tää mun pikkuveli tulee ja häiritsee joka videossa. Anteeksi. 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 Se on kultainen ACR, on mikä tuo? Anteeksi. No niin, hiljaa. What the fuck? No niin, Etu. No niin. Ja hän on 6-vuotias. Puhuu kuin mummo. Itse puhut mummo. No niin, Etu häiritsee. Tämä on tärkeä video. Ei ole. Sori. Häiritä. Pakko. Aina häiritä. Siinä on kato-ongelma. On sulla itelläs. No niin, monta kilsiä oot saanut? 4. 4, vaikka Niin. tuntuu, että sä kuolisit sulla olisi mulla- 0 kilsiä ja sä kuolisit Mä joka oon dead 7 times. aika paljon. Niin, se Nyt on. on 8. Oi ei, mä osuin johonkin tyyppiin. Anteeksi, tämä heiluu tosi paljon. Koska hänellä ei ole pakakas. No kun toi hitto... Sitä tuolia koko ajan. Oh shit. I hate this map. Outpost sucks. But this is sucks. Tää on bagara. Me ei tiedä. This is sucks. Takana. Banana. No niin, hiljaa. Turpakin. Ladies and bitches. Täällä on hyvä biisi. Tässä tulee pikkusia ongelmia nytten. Moro. No niin, ohjelmat ovat nytten hoidettu. Nyt ei tule enää häiriköintejä. No ei. Paitsi siellä joku Tapajoni. Se on quick draw bro. Ja mä pläsyin kotona nytten. So player. Se on tietysti hyvä, että mä myönnän sen. Kun sä Mä et ikinä löydän. löydä ketään. Sääkö sitä löydät aina? Ei, mutta mä saan aika monta kilsiä joka kerta. Mäkin, mutta kun täytyy kato lämmitellä. Sä oot lämmitetty tässä 1,5 levua. Eikö sinä ole tarpeeksi lämmitellä? Mursu tappaa minut aseella. Ja se oli ACR. Kultainen. Katso joku se Dragon cheating. No niin, ei tullut kilsiä vieläkään. Mut mä tapasin. Ei tuu millään. Man. I hate snipers rifles. Ei tuu millään kilsiä. Ei millään. Ei tuu. Ei tuu. Mä tiesin. I feel like I'm such player and I know it. I'm such player and I know it. Tää on niin hauskaa katsoa. Sitten kun tää menee YouTubeen. Monta kuolemaa? 18 ja 5 kills. 18 kuolemaa. No nyt tulihan sieltä kilsi. Pitkä se Who is aika? the best? Who get 1 kill, bitches? Bitches? I take bitches. Ho! No niin. Noob. 2 kilsiä. Varmaan Ja enkka. hän on pärinöissä. Varmaan enkka. Hän on pärinöissä, hän veti liikaa. Ei äs. Onko enkka? Ei. Enkani on 1. Jaa, 1 kilsi. Niin. Onpa hyvä. Oh. Joo. Mursu! Tulee tänne. Mursu! Tapastat sen. This is so funny shit. Koska tää loppuu? Toi on vasta 90, missä failailet, elikkä nää voittaa. Ei, kun tää on domination. Niin, mä kakkaan ihmistä päälle. Kato. Niin, epic Meinasin, pyörähdys. mä osuin siihen yhden panoksen. Sadassa on jo score. Look at. And we are winning. Look at. Look at. He ovat voitolla. To. Minua ärsyttää, kun mursut kakkaa minun päälle.
I love this minigun. Mun mielestä minigun is so suck. Joo, hyvä. Mä jäin jumiin. Nyt varma. No taas. Hei, mä katsoin sitä MP9. Sitten Jonilla rupee hirveet kilsi. Kuole! Oh, Ja siellä oli AK niinku, vai mikä sitten? Se pölli on kuin tyypin AK. Pitäis mä tapoisin vähän? Niin varma. joo. Niin varma. pitäis. Niin varma. Housh! Te ei oo tuohon kakkaan jumittamaan. Oh yeah, come back! Comeback! And weapon shitting. Joni Rossi pääsi vauhtiin. Hän on kakassa ja hän pääsi vauhtiin. Onko se tekee hirveet kilsiin? Onko se saadassa 80? Oh yeah, et heti kraasu ja mä kuolin. Oh yeah, mä osuin johonkin munamieheen. Okay, bitch. You're coming there. I know it. I knew it. I knew it. I hate battles! I kill my own dude. I don't Why not trust shitting my you. chair? I don't trust you, AK-47. Cause you are so suck. Kiitos. Aika battles! Elikkä ämpärit. Joku tappoi sen sitten. Battles. Kato, joku sai jonkun muun. Mä tapoin taina. Battles. Ja mä niinku tapoin. No niin, mä en jaksa tätä Dominationia. Tää on niin ärsyttävää. Ah! Monta kuolemaa? Mä haluun nähdä. 26 kuolemaa. Who's the best of gaming this shit? 26. Yritä tehdä 40 kuolemaa. Hoho! Kuule, se tehdään helposti. Tee Mä 100. Nyt lähtee Jonin feilit. Vähän tälleen liikkuu lollosti, koska minä en ole kovin. Sinne meni laita. Ismo laita. Sä oot tokana. Mitä? Hoho! 20 kilsiä. Vaikka sulla on niin monta kuolemaa. Ei se kuole mistä. Vaikka ne kuolemat yhtään. Kato. Mitä? Sitä poitteisa. Niin sä kuolit taas. Onko hauskaa? On. Ja taas. Tai siis ei. Oh jee. 20 kilsiä, 29 degi. No niin, enää 11. Sitten tulee 40 kuolemaa. I would kill you, barrels. I hate barrels. Barrels. I don't Assisti. Who's the best? trust you. Onko 3 assistia? Ja muistakaa tilata myös Peptiepie. Ja Valttu87. Peptiepie-kanava. Ja tietenkin minun, eli Valttu87. Ja myös MR Cool Boys 64. Nee. Muistakaa. Vespa. Where are you? Vespa. Vespa. Where are you? Vespa. Vespa. Hey Vespa, where are you? Vespa. Hush. Vespa, se meni niin Vespa. Ja ne, kenellä on live, niin pyytäkää Resolutemon 16 kaveriksi. Eiköhän se ole sanottu jo videollakin. Ei ole. Muistakaa, minä en ole tässä pelaamassa, vaan kaverin. Kaveri nyt laittaa. I hate this map. Ne voittavat! Kattokaa Skore! Se on kohta 800. Joku tappoi to. Hush! Kato! Auttakaa, loppu tapo. Ne voittaa. Noniin, vielä yksi kilsi. Oh yeah! Fuck. Oh yeah! Kattokaa, minä olen tuolla. Katsokaa. Etsikivät lopputappo sinulla! Ja muistakaa pyytää Resolutemon 16. That man. Right here. Oh yeah.